Ja Priisis on takana ja Suomen Cupin otteluitakin tässä on pelattu kovaa vauhtia. Tuomo Rapo uutena valmentajana tänne Imatralle. Oletko saanut haluttua pelitapaa ajettua joukkueeseen jo sisään tässä pitkän preseasonin aikana? No, sanotaanko niin, että yksittäisiä tilanteita ja jo lyhyitä jaksoja pystytään pelaamaan niin tiiviillä viisikolla kuin haluttaisiin pelata. Ja isoimpina teemoina, mitä ollaan lähdetty hakemaan, niin semmoista tiettyä jämäkkää määrätietoista puolustamista, että meidän puolustusjaksot olisi niin lyhyitä, että meille jäisi vaihon mitasta mahdollisimman pitkä aika sitten taas vastaavasti hyökätä kiekolla. Niin tämän suuntaisia juttuja, niistä ollaan lähdetty liikkeelle isossa kuvassa, ja niin kuin sanoin, niin lyhyitä pätkiä, yksittäisiä tilanteita tosi hyvää, mutta se, että se kestäisi jänne koko ajan ja pakka kasassa, niin sitä haetaan vielä kyllä. No, tätä helpottamaan varmasti tuo kokemusta Elmeri Kaksonen, minkälainen pelimies hän on kyseessä ja minkälaisen lisän hän tuo ketterän joukkueeseen? No tietysti itsellä on pitkä historia Emen kanssa, että ollaan joskus pelattu Saipan A:ssa samaan aikaan, kun Eme on pelannut ensimmäisiä B-ikäisenä ensimmäisiä pelejä Saipan A:ssa silloin ja sitten tietysti viime vuodet tuossa Saipan liigajoukkueessa. Ja kyllähän tuo koppiin semmoista tiettyä jämäkkyyttä ja johtajuutta ihan varmasti, että siinä on kuitenkin paljon nuoria, ketkä tavoittelee sitä liigapaikkaa, tulevaisuudessa on selkeä päämäärä siellä, niin Emme pystyy kyllä sitten siellä niin omilla sanomisillaan ja kokemuksillaan auttaa näitä poikia tuossa arjessa tosi paljon. Ja sitten toinen juttu on, mistä se esimerkki ehkä vielä enemmän huokuu, niin on, että sitten kun vedetään kamat päälle ja hypätään kaukaloon, niin mitä rupeaa tapahtuu. Että siitä semmoinen tietty rutiini, mikä huokuu läpi päivästä toiseen, treenistä toiseen, pelistä toiseen, niin sitä on tosi hieno ollut itse katsoa, että vaikka ympäristö on muuttunut tänne 30 kilsaa Lappeenrannasta, niin tekemisen taso ei ole tippunut yhtä. Toinen tuttu mies on sinulle Kiekkopoikien penkin takaa, Kari Martikainen. 2 kautta olette Saipassa apuvalmentajana teronalaisuudessa. Näkyykö se tämän päivän pelissä, että onko siellä 2 samalla tavalla pelaavaa joukkuetta vastakkain? No joo, 2 vuotta. Aika monta tuntia ja aika monta jääkiekko-ottelua ollaan Kartsankaan tuossa viime vuosina purettu ja muutenkin tuossa viikoittain yhteyksissä edelleen, niin kyllä meidän varmaan käsitys jääkiekosta on hyvin samansuuntainen. Et totta kai ei varmaan ihan identtisiä juttuja, mutta joitain samankaltaisuuksia on kyllä ollut näissä nähtävissä. Et pelattiin tosiaan 2 treenipeliä Jokipoikia vastaan ja nyt sitten ensimmäinen osaottelu tätä välieräparia, niin sieltä näkee jo pelistä tiettyjä piirteitä, mitkä on kyllä sit ihan identtisiä meidän pelaamisessa. Keskiviikko pelaa sitten tasan 3-3. Minkälaista ottelua tälle illalle odotat? No varmasti samansuuntaista, että erittäin tiivistä, vahvaa kamppailupelaamista ja semmoinen pelin vaatimustaso pelaajille, niin kuin pelaajilta tulleet palautteet tuon ensimmäisen pelin jälkeen oli, että nyt nousi selkeästi taso. Eli että vastustaja mittaa paljon kovemmin. Että paine, tila on vähemmin, aikaa on vähemmin, niin se asettaa sitten haasteita etenkin tuolle meidän, kun puhuin siitä pelin rytmittämisestä, että puolustusjaksot lyhyeksi ja sitten ne hyökkäysjaksot taas vastaavasti pitkäksi, niin sille meidän kiekolliselle pelille niin tuli kyllä kovempi haaste, mitä on aikaisemmin tullut tällä kaudella. Katsotaan, mitä ilta tuo tullessa, mutta tsemppiä peli. Kiitos paljon.